täällä on ollut spawneri, nyt mä tajusin. Minä tajusin. Now I understand. Täällä on meinattu tehdä iso peissi, mutta se ollaan raidattu. Ei perse oikeesti teille mitään. Mitä vittua sä teet siellä sillä mikillä? Kuuluu tydyng. Onko sun muuten vieläkään sitä Race Mini-mappia? Niin miksi sä vittu asenna sitä? Mikä ei toimi? Toimii. Sieltä vaan saa asentaa sitä. Mikä tää Nether on nykyään niin tyhjä? Täällä mitään. Miten? En. Miten oikeesti täällä ei mitään täällä Netherissä? Saanko kysyä? Oot sä siellä? Mä en oo täällä, mut sä oot siellä. Miksi sä lataa lolia? Miksi sä lataa lolia? Miksi et sä lataa lolia? Lataa lolia, se on hyvä peli. Miksi?